Moikka! Tämä on mun ensimmäinen Betsy-video. Ja tässä mä kerron vähän itsestäni kaikenlaisia asioita. Ja tässä on niin kysymyksiä, joita mä uskoisin, että mulle saattaa tulla. Ensimmäinen kysymys. Miksi aloitin YouTubettamaan? Mä aloitin YouTubettamaan, koska mun kaverit YouTubetti ja YouTubettaminen tuntuu tosi kivalta silleen. Se toinen kysymys. Mikä on mun nimi? Mä en kerro mun nimeni YouTubessa, koska en mä halua. Ja enkä mun kenenkään perheisten nimiä tai silleen. Onko mulla sisaruksia? Mulla on sisaruksia 2. Ja 2 sisarusta. Mun ei. Mä en muista. Mitä mä olin nyt soittamassa? Unohtakaa se. Oliko se mun sisaruksista? Oli. Niin. Mun sisaruksiin kuuluu veli, pikkusko ja ainakaan nimemme Kerro, koska niin haluaa. Ja isä, äiti, puoli ja äiti. Ja jos yrittäin nyt taaskaan tarkenna. Ja sori siis mä kuvaan vielä kännykällä, koska mulla ei mitään erikoisempaa tätä kameraa, niin joudun kuvaamaan vielä kännykällä sitten. Tää tulee olemaan tosi huono video, ja varmaan mun pari muutakin videoa tulee tällä kännykällä, niin sitten nää on tosi surkeita nää videot. Tekevä. Ja tää video taisi olla tässä, mä tiedän, että oli tosi lyhyt, sori. Ja sori, kun te kuulette näitä taustaääniä, kun no mun pikkusisko ja äitipuoli. Sitten mun äitipuoli puhuu tuolla ja mun pikkusisko niin kyppukakee tuollaista päätästä. Ja missä kauppa on? Se on tuolla. Tuolla siis. Kiitti. Jälleen kerran sori mun kaveri meni just tästä pois. Ai siis missä se kauppa olikaan? Tuolla. Okei. Tää video taisi olla tässä. Moikka! Heippa!